Mediassa ja poliitikkojen keskuudessa käy nyt kova kuhina siitä, että minkälaisten teemojen pitäisi nousta vaaliteemoiksi ja mitkä vaalit näistä pitäisi tehdä. Vielä syksyllä pääkirjoitustoimittajat ja poliitikot olivat yhtä mieltä siitä, että näistä tulee ilmastovaalit. Sitten joulu- ja tammikuussa, kun maahanmuuttajien tekemät seksuaalirikokset Oulussa tulivat julkisuuteen, alettiin kauhistella, että tuleekohan näistä sittenkin maahanmuuttovaalit. Ja nyt helmikuussa on puhuttu vanhusten hoivapalvelusta ja jotkut ovat puhuneet vanhusvaaleista. Vaaleista ei voi kuitenkaan tehdä yhden asian vaaleja, minkään yhden asian vaaleja, vaan huhtikuussa valitaan se eduskunta, joka joutuu seuraavien 4 vuoden aikana ottamaan kantaa ja reagoimaan mihin tahansa eteen tulevaan asiaan. Kukaan ei pysty ennustamaan kaikkia tulevia tapahtumia ja sen vuoksi äänestäjän kannattaa pitää katse niin sanotussa suuressa kuvassa, eli siinä, mitä ovat puolueiden perusarvot ja peruslähtökohdat. Osa tulevan kauden ongelmista ja haasteista voidaan kyllä nähdä jo ennalta. Niitä ovat muun muassa työllisyys- ja sosiaaliturva, julkiset palvelut ja niiden rahoitus, maahanmuuton hallinta, ilmastopolitiikka ja ilmastopolitiikan vaikutus tavallisen ihmisen elämään. Me perussuomalaiset olemme isänmaallinen ja kansallismielinen puolue. Meidän perusarvomme kaikissa kysymyksissä on se, että Suomessa julkisen vallan ensisijainen tehtävä on edistää ja puolustaa suomalaisten hyvinvointia ja turvallisuutta. Kaikki puolueet tietysti sanovat itsestään samaa, varsinkin kuukautta ennen vaaleja, mutta niiden käytännön toiminta kertoo usein jotain ihan muuta. Aloitetaan tästä ilmastokysymyksestä, joka liittyy kiinteästi työllisyyteen ja elinkustannuksiin. Työllisyys taas liittyy kiinteästi verotuloihin ja verotulot julkisiin palveluihin ja sosiaaliturvaan. Muut puolueet ovat intoutuneet suorastaan kilpailemaan siitä, kuka esittää hurjimmat päästövähennystavoitteet ja aikataulut niiden toteuttamiselle. Tästä julkisesta keskustelusta saa usein sellaisen mielikuvan, kuin Suomi olisi joku pahantekijä ilmastoasioissa ja että jäätiköiden sulaminen ja ilmaston lämpeneminen johtuisi pääasiassa suomalaisten kelvottomasta elämäntyylistä. Tässä keskustelussa tarvitaan suhteellisuuden tajua. Meitä suomalaisia on alle promille maailman väestöstä. Meidän osuutemme maailman hiilidioksidipäästöistä on promillen luokkaa. Meillä on tutkitusti maailman paras ulkoilman laatu, vaikka meillä on erityishaasteinamme kylmä ilmasto, pitkät etäisyydet ja erittäin energiaintensiivinen vientiteollisuus, jonka varassa meidän hyvinvointimme edelleen suuressa määrin lepää. Viimeisten 30 vuoden aikana Suomi on vähentänyt hiilidioksidipäästöjään 2 kertaa enemmän kuin EU-maat keskimäärin. Perussuomalaiset irtaantuivat syksyllä ainoana puolueena kaikkien muiden eduskuntapuolueiden yhteisestä ilmastolinjauksesta. Ei siksi, että meidän mielestämme Suomen ei pitäisi tehdä mitään tai että meidän ei pitäisi tehdä omaa osaamme, vaan siksi, että Suomi ei meidän mielestämme voi tehdä myös muiden osaa. Tämän ilmastolinjauksen käytännön vaikutus on se, että energian hinta nousee, kuljetusten ja liikkumisen hinta nousee ja asumisen hinta nousee. Jos teollisuuden ja kuljetusalan kilpailukyky rapautetaan suuruuden hulluilla päästötavoitteilla, seuraus on se, että työpaikat ja tuotanto karkaavat sellaisiin maihin, joissa päästövähennystavoitteista vähät välitetään, lähinnä Kiinaan. Ja tässä häviäjänä on suomalaisen työn lisäksi ilmasto. Perussuomalainen lähtökohta on se, että savupiippu Suomessa on ympäristöteko, koska vaihtoehto on se, että se sama tehdas nousee jonnekin muualle. Päästötavoitteet tuntuvat myös tavallisen ihmisen kukkarossa, kun sähkön ja polttoaineen hinta väistämättä nousee.
Syksyllä pääministeri Sipilä sanoi MTK:n järjestämässä ilmastopaneelissa maaseudun asukkaille, että kyllä sähköautolla pääsee. Varmasti pääsee jokainen, jolla on varaa siihen 100 tonnin Teslaan, jolla Sipilä ajaa. Ilmeisesti hänen ajatuksensa on, että te muut voitte ajaa polkuautolla tulevaisuudessa. Sosiaaliturvan uudistamisesta tullaan varmasti puhumaan paljon kampanjan aikana ja seuraavien 4 vuoden aikana. Perushaastehan Suomessa on se, että väestö vanhenee, eli yhä pienempi joukko työssäkäyvää väestöä rahoittaa niitä palveluja ja tulonsiirtoja, joita yhä useampi tarvitsee. On tietenkin selvää, että sosiaaliturvajärjestelmän pitää olla kannustava, eli pitää olla kannattavampaa mennä töihin kuin olla menemättä. Mutta työttömien kepittäminen erilaisilla aktiivimalleilla on täysin hyödytöntä, jos töitä ei ole tarjolla. Ja tässä palataan taas siihen, että Suomi ei saa tuhota yritystensä kilpailukykyä väärillä veroratkaisuilla ja mielipuolisilla päästötavoitteilla. Kaikkien muiden puolueiden vakioratkaisu väestön vanhenemiseen on se, että lisätään työperäistä maahanmuuttoa, muun muassa poistamalla ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinta. Ministerit ja media puhuvat siitä, että Suomen pitää houkutella huippuosaajia, mutta tosiasia on se, että huippuosaajat kaikkialta maailmasta pääsevät jo nyt Suomeen ohi saatavuusharkinnan. Lisäksi Suomi on osa 500 miljoonan ihmisen EU-ETA-aluetta, josta kuka tahansa voi koska tahansa tulla Suomeen töihin ilman minkäänlaisia harkintoja ja lupamenettelyjä. Siis suomeksi ja rautalangasta, silloin kun puhutaan ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinnasta, niin puhutaan vähän koulutetusta tai kouluttamattomasta halpatyövoimasta, joka tulee kehitysmaista. Tällaista halpatyövoimaa halutaan tuoda Suomeen polkemaan palkkoja ja pitämään ne alhaalla suorittavan työn sektorilla. Veronmaksajan kannalta tällainen maahanmuutto ei suinkaan paranna huoltosuhdetta tai kestävyysvajetta, vaan pahentaa sitä, koska nämä ihmiset eivät tule Suomessa toimeen sillä palkallaan, vaan sitä pitää täydentää tulonsiirroilla, kuten toimeentulo- ja asumistuilla. Ja ne taas rahoitetaan milläs muulla kuin verorahoilla. Elinkeinoelämän keskusliitto ehdotti taannoin 70% palkkatukea humanitaarisin perustein maahan tulleille maahanmuuttajille. Siis suomeksi veronmaksajien pitäisi maksaa yksityisen sektorin palkkakustannukset. Tämä on ilmeisesti elinkeinoelämän ja sen poliittisten jatkeiden käsitys markkinataloudesta. Ikävä kyllä demarit ja muu vasemmisto on saatu mukaan tähän halpatyövoimakuoroon, koska niille maahanmuutto kehitysmaista on aina mieluista, oli se sitten perusteeltaan työperäistä tai humanitaarista. Meitä perussuomalaisia arvostellaan jatkuvasti siitä, että me puhumme kuulemma liikaa maahanmuutosta ja liian vähän niin sanotuista tavallista pientä ihmistä koskettavista asioista. Me emme kuitenkaan puhu maahanmuutosta tyhmyyttämme tai ilkeyttämme, vaan siksi, että maahanmuutto ja huono maahanmuuttopolitiikka koskettavat nimenomaan sitä tavallista pieni- ja keskituloista ihmistä. Koska maahanmuutto kuormittaa julkista taloutta ja sosiaaliturvajärjestelmää, julkisia palveluja kuten terveydenhuoltoa ja julkista asuntotuotantoa. Huonon maahanmuuton seurauksia ovat korkeammat verot, rapautuvat palvelut, kalliimpi asuminen, eriytyvät asuinalueet ja koulut ja matalammat palkat. Hyvätuloinen ihminen kyllä pärjää näiden seurausten kanssa. Ne osuvat juuri siihen pieni- ja keskituloiseen ihmiseen. Viime aikoina esillä olleet tapahtumat Oulussa ja muualla maassa muistuttavat meitä siitä, että huonolla maahanmuutolla on myös inhimillinen hintansa. Mitään uutta näissä tapauksissa ei sinänsä ole, vaikka poliitikot nyt vaalien alla haluavatkin esittää tyhmää. Kehitysmaista muuttaneet muslimit ovat olleet huikeasti yliedustettuina väkivalta- ja seksuaalirikostilastoissa koko sen 30 vuoden ajan, kun tällaista muuttoliikettä on Suomeen laajemmassa mitassa tullut.
Ja nämä samat ilmiöt on nähty kaikissa muissa Länsi-Euroopan maissa. Ruotsi varmasti karmeimpana esimerkkinä. Nämä ongelmat eivät mene pois julistamalla tai sillä, että hoitaan, että tällaista ei voi sallia Suomessa. Ongelmat voidaan ratkaista vain määrätietoisella ja konkreettisella politiikalla. Perussuomalaisilla on selkeä toimenpidelista, jota kannatimme ennen Oulun tapahtumia ja jota kannatamme Oulun tapahtumien jälkeen. Toisin kuin muilla puolueilla, meillä ei ole tarvetta U-käännöksiin tai panikointiin. Haluan myös muistuttaa siitä, että syksyllä 2015 pääministeri Sipilä esitti avoimen kutsun lupaamalla omakotitalonsa Kempeleestä turvapaikanhakijoiden majoittamiseen. Hän on viime aikoina kovasti selitellyt näitä lausuntojaan, mutta täysin riippumatta siitä, mitä hän niillä aikanaan tarkoitti, niiden seuraukset tunnetaan. Tämä viesti levisi reaaliajassa pitkin arabiankielistä mediaa. Syksyllä 30 000 pääasiassa irakilaista nuorta miestä marssi rajan yli Tornioon. Sen sijaan, että heidät olisi käännytetty rajalta niin kuin olisi pitänyt tehdä ja niin kuin olisi voitu tehdä, heille levitettiin punainen matto ja pantiin varusmiehet kantamaan kapsäkkejä. Silloinen sisäministeri, nykyinen valtiovarainministeri Orpo, sanoi syksyllä 2015, että ei ketään voi estää tulemasta tänne, Irakin ja Afganistanin ei voi palauttaa ketään ja tulijoiden motiivien kyseenalaistaminen on rasismia. Nyt kun vaaleihin on aikaa kuukausi, samat puolueet ja poliitikot ovat täynnä touhua ja tarmoa ja esittävät julkisuudessa toimenpiteitä, jotka on kopioitu suoraan perussuomalaisten maahanmuutto-ohjelmasta. Kaikki tietävät, että tässä vaiheessa ei ehditä ennen vaaleja tehdä yhtään mitään, ja voitte olla varmoja, että vaalien jälkeenkään ei ole tarkoitus tehdä yhtään mitään. Sanon tähän loppuun vielä muutaman sanan vanhusten hoivapalveluista, joista on ihan aiheellisesti ollut viime aikoina puhetta paljon. Perusongelmahan on se, että kunnilla ja kuntayhtymillä, jotka ovat vastuussa palvelujen järjestämisestä, on liian vähän rahaa niiden järjestämiseen. Ja sen takia kunnat ostavat palvelut sieltä, mistä ne halvimmalla saadaan. Lakiin kirjattu hoitajamitoitus on sinänsä tärkeä asia, mutta siitäkään ei ole paljon iloa, jos sen toteuttamiseen ei ole rahaa. Tässä on jälleen tehtävä vastakkainasettelua ja kysyttävä, mikä on yhteiskunnan perustehtävä, mikä ei, mikä on tärkeää ja mikä vähemmän tärkeää. On laskettu, että hoitajamitoituksen nostaminen hoivapalveluissa 0,7 maksaisi noin 200 miljoonaa euroa vuodessa. Valtiovarainministeri Orpo sanoi melko tarkkaan sillä tavalla, että vanhusten hyvä hoito ei toki sinänsä saa olla rahasta kiinni, mutta valitettavasti nyt siihen ei ole rahaa. En tiedä mitä hän tällä tarkoitti, mutta haluan muistuttaa, että samaan aikaan tänäkin vuonna valtio käyttää 220 miljoonaa euroa täysin tehottomaan ja hyödyttömään maahanmuuttajien kotouttamiseen. Suomi käyttää tänä vuonna 150 miljoonaa euroa vastaanottokeskustoimintaan, vaikka maahanmuuttokriisi on kuulemma ohi ja nyt eletään normaaliaikoja. Suomi käyttää tänä vuonna 350 miljoonaa ulkomaalaisille maksettaviin työttömyyskorvauksiin ja toimeentulotukiin. Kukaan ei edes kysy, mistä nämä rahat ovat. Mikä on siis tärkeää? Huolehtiiko yhteiskunta ihmisistä, jotka ovat koko ikänsä tehneet töitä ja maksaneet veroja, vai käyttääkö se mieluummin rahaa ulkomaalaisten täyshoitoon? Ei ole ihme, että kokoomus ja keskusta ajavat niin sanottua markkinamallia sote-palveluihin. Kuten on nähty, näiden sote-konsernien palkkalistoilla ja hallituksissa istuu entisiä ja nykyisiä kokoomuslaisia ja keskustalaisia. Tismalleen sama logiikka pätee vastaanottokeskusbisnekseen ja kotouttamisbisnekseen. Nämä maahanmuuttoon kipatut miljardit eivät suinkaan katoa savuna ilmaan, vaan ne päätyvät kotouttamista ja vastaanottamista tuottavien firmojen tileille ja taseisiin.
Kuukausi on tosiaan aikaa pohtia. Kannattaa kuunnella, mitä poliitikot ja puolueet puhuvat, mutta kannattaa myös katsoa, mitä ne ovat puhuneet ja tehneet tähän asti, koska hyvin suurella todennäköisyydellä ne jatkavat sitä tismalleen samaa vaalien jälkeen. Täällä on minun lisäkseni paikalla erinomaisia tulevia perussuomalaisia kansanedustajia täältä teidän omasta vaalipiiristänne. Tervetuloa tänne teltalle juttelemaan ja mukavaa päivänjatkoa. Kiitos.